Tervehdys kaikille ja oikein paljon tervetuloa seuraamaan Let's Play eli Pelataan sarjaa. Minä olen Fluojien ja tosissaan kaikki lapsuuden ja nuoruuden pelit on tarkoitus tällä kanavalla pelata läpi. Ja siinä järjestyksessä kun olen ne itselleni saanut ja tällä kertaa onkin todella timanttinen peli vuorossa. Thief the Dark Project, joka menee vielä tälläkin hetkellä varmaan sinne kaikkien aikojen lempipelien top 10 jonnekin sinne. En oikein osaa sijoittaa tarkemmin. Mutta joka tapauksessa silloin, kun ensimmäistä kertaa tätä pelasin, niin se oli noin naapurin pojat, jotka oli tämän pelin hommannut. Ja sitten innoissaan tulivat sitä esittelemään meikäläiselle ja ihastuin ensisilmäyksellä tähän tämmöiseen salakavalaan ryöstelypeliin, joka sitten loppua kohti paisuu aivan suorastaan eeppisiin mittoihin. Ja eiköhän aloiteta tämä peli saman tien. Ja olin ajatellut, että kun kaikki muut pelit tähän mennessä on pelattu normaalitasolla läpi, niin Thiefissä tässä ensimmäisessä niin jää aivan järjettömästi kaikkea hienoa asiaa näkemättä, jos ei pelaa expertillä. Nimittäin näissä tehtävissä tulee koko ajan tämmöisiä uusia objektiiveja noihin tehtäviin, kun pelaa hardilla tai expertillä. Ajattelin, että expertillä nyt pelataan, että saadaan kaikki irti tästä pelistä. Meni sitten syteen tai saveen. Voi olla, että hakkaan jossakin kohtaa päätä kovasti seinään ja tallennan joka toinen sekunti, mutta ei anneta se häiritä. Ja aloitetaan trainingistä. Ja nämä Thiefin välianimaatiot on kyllä niin hienoja, että näitä ei voi pilata päälle puhumalla, vaikka olen kyllä kovasti harrastanut sitä just Metal Gear Solidin ja Final Fantasyenkin noiden hienojen välianimaatioiden aikana. Niin näissä pitää olla hiiren hiljaa, että saadaan kaikki irti tästä hienosta Thiefin maailmasta. I was a kid. No parents, no home. Running messages and picking pockets to keep my ribs from meeting my spine. One night I saw a man. Folks just passed him by like he wasn't there. I thought he must have something valuable, so I snuck up on him and made a grab. That's not for you. Please, sir, I'm hungry. Don't tell the hammers, I promise. What is your name, boy? Garrett. You have talent, lad. Let go of me, old man! To see a keeper is not an easy thing. Especially one who does not wish to be seen. We have a need for those as gifted as yourself. If you've grown tired of how you live, then follow me, and we will show you a different way. Leave me alone! As you wish. I caught up with him just before he vanished into the crowd. It was the beginning of a very long education. Jeps. Eli siis Thiefin maailma on oikeastaan koostuu tämmöisestä yhdestä isosta kaupungista, joka on yksinkertaisesti nimeltään The City. Ja siellä sitten on erilaisia tämmöisiä järjestöjä. Ja tuossa kun tämä päähahmo Garrett, joka on siis tämä varsinainen mestari varas, niin nuoruudessa yritti sitten varastaa eräältä järjestön jäseneltä. Se on tämmöinen niin sanottu Keepers salaseura, joka yrittää tämmöistä tasapainoa maailmassa säilyttää. Ja heidän erikoistaitonaan on semmoinen, että ne pystyy varjoihin ja väkijoukkoihin blendautumaan sillä lailla, hävitä ja olla näkymättömissä silloin, kun haluavat. Ovat niin taitavia, vähän niin kuin assassiinit tuossa Assassin's Creedissä nyt nykypäivänä. Mutta toi taskuvarkaus epäonnistui ja Garrett sitten lähti kiippereitten matkaan ja koulutukseen. Ja tämä training kertoo siitä Garrettin nuoruudessa tapahtuneesta harjoituksesta. Tämä on normaalilla hardilla ja expertillä kaikilla ihan samanlainen. Welcome, young Garrett. In the nearby rooms I will instruct you in the various skills you will need to survive. Please stay in the entrance area to each room while I explain the room's purpose. Ja itse asiassa tuossa, kun toi Garrett jäi kiinni tuosta pickpocketista, niin hän ensimmäisenä oli huolissaan siitä, että et hän vain kerro hammeriiteille.
Hammerites-järjestö taas on semmoinen uskonnollinen järjestö täällä The Cityssä, joka palvoo semmoista Master Builderia. Ja tämä taulu itse asiassa varmaan esittää juurikin tätä Master Builderia, joka vasaran kanssa karkottaa tommosen pakanakultin tommosen palvottavan hahmon Tricksterin, joka muistuttaa siis tommosta pirua. Ja tästä Thief-pelistä ei saa läheskään niin paljon irti, mitä voisi saada, jos ei tutustu tähän loreen, mitä täällä taustalla on. Eli tämä on erittäin tärkeä osa. Ja ne hammeriitit, niin ne on jotenkin tämmöisessä hallitsijan asemassa, että se on semmoinen niin kuin, vähän niin kuin Vatikaani Italiassa, että se on niin kuin lähes hallitusmuoto täällä The Cityssä, ja heidän säädöksiään pitää noudattaa pilikullensa, tai saattaa tulla teloitusta tai jotain muuta vastaavaa. Mutta nyt ollaan täällä Keepersien tukikohdassa, ja nyt käydään läpi tätä niin sanottua tutoriaalia tässä pelissä, eli harjoitellaan liikkumaan näkymättä. Thief oli ensimmäinen peli, tietääkseni, joka käytti sekä valoa ja ääntä kumpaakin tähän hiippailuun, ja tässä ensimmäisessä huoneessa nimenomaan pitää liikkua varjoja pitkin niin, että toi keeperikaveri ei näe sua. Ja seuraava tehtävä onkin sitten liikkua ääneti. Eli täällä on tämmönen matto, jossa sun askeleet ei kuulu niin kovasti, niin sä pystyt tälleen sniikkailemaan tänne. Sitten taas, jos liikut kyyryssä tai kävelet, niin kuuluu vähemmän muutenkin ääntä sitten noista sun askeleista. Niin mennään taas tänne kaverin luo. Kiitos kehuista. Seuraavaksi sitten päästäänkin vähän jo tätä kombattia kokeilemaan, muistaakseni ainakin. Olen pelannut tämän kyllä todella monta kertaa läpi, mutta voi olla, että muisti pettää jossakin vaiheessa, että koittakaa kestää. Samoin tämä esimerkiksi tämä nuolien ampuminen, niin siinä saattaa pikkusen vaatia harjoitusta, että menee kymppiin kaikki. Yes. No, eiköhän siinä ollut jo tarpeeksi. Sitten miekkamittelöön. Pakko se on sanoa tähän väliin, että esimerkiksi toi Bethesdan Dishonored-peli niin on todella paljosta velkaa tälle Thiefille. Tää oikeastaan menee yksi yhteen melkein sen Korvo-Attanon liikkeet siinä Dishonoredissa Garrettin kanssa. Esimerkiksi tämä miekkamittely on todella samanmoista. Mutta nyt kun pelaamme expertillä, niin kaiken maailman miekkamittelyt, niin yritetään välttää niitä viimeiseen asti. Mutta harjoitellaan nyt tässä, kun on tarkoitus kerran. Eli tämä miekka suhahtaa sille puolelle, mille sä liikutat sen vastustajaa täältä vasemmalta näin ja oikealta näin, ja sitten kun pitää pohjassa, niin saa tämmösen overhead swingin, ja sitten voi myös torjua, jos haluaa, mutta itse en hirveesti sitä käytä, kun vältän miekkamittelyä muutenkin. Puukotetaan selkään kaveria. Ai. Well done. Keep sparring if you wish. When you are done, leave the sparring area. That's enough sparring for today. Please walk over to the table. That's enough sparring. Would you care for some refreshment before we move on? Young Garrett. Tässä pystyy syömään vähän niin kuin Bioshockissa kaikki tämmösiä, mitä vaan sattuu löytymään täältä. Once an object is displayed, you may use it. Have something to eat if you wish. Then you may proceed. The next test is waiting on the other side. Seuraava tehtävä onkin semmoista ihan perusplatformausta. Eli täältä vaan köyttä ylös ja on noin ja turn to change your face. If you jump again, you will release the rope. Se on hienoa, että tässä pelissä pystyy, vaikka tämä on first person peli, niin se pystyy harrastaa tämmöistä tasoloikkaa, että jos sä hyppäät vaikka tuohon noin, niin, ja pidät hyppynappia pohjassa, niin kärret kiipeää
kiipeää sitten automaattisesti tuonne ylös. Ja tässähän on tietysti realistisesti, hyppäät liian korkealta, niin helaa menee. Noin. Siinä oli treeningi sitten, ja niin kuin Garrett tuossa sanookin, niin hänellä oli muita suunnitelmia näille taidoille, mitä tuota nämä keepersit hänelle opetti täällä. Ja hän heittäytyy sitten myöhemmällä iällä tämmöisen varkauteen, ammattivarkauteen, ja ensimmäinen tehtävä itse asiassa heijastelee tätä, koska tarkoituksena on tuota varastaa eräältä aateliselta semmoinen timanttivaltikka. Ja tuota, näissä alkuanimaatioissa yleensä, kun tulee tämmöisiä kirjoituksia ja tuota, lainauksia kirjoituksista, niin ne on useimmiten jotain joko niiden hammeriittien pyhistä kirjoista tai sitten tämän Keeper-salaseuran jotain tuota, profetioita. Nimittäin Keepereillä on jonkin sortin profetian lahja siinä mielessä, että he kirjoittaa tuota historiaa jo ennen kuin ne tapahtuu, niin noihin kirjoihin ja sinetöivät ne sitten tommosiin arkkuihin. Sen takia varmasti on avain ja lukko on Keepersien tämä symboli. I have a simple job planned for this evening. Break into a guarded mansion, steal another fat nobleman's priceless trinket, and leave quietly. Lord Baffert is out of town, and rumor has it that the captain of his house guard went with him as a bodyguard. The time is ripe for a bit of burglary. The front gate of Lord Baffert's manor is always guarded, and the main street is far too exposed. But Cuddy tells me there's a better way in. Around to the side, more out of the way. One guard, and likely no witnesses to complicate matters. The piece Cuddy wants is a scepter. Silver, jewels, the usual adornments. It should command a high price. Baffert, like most of his kind, probably keeps his treasures on the top floor of the place, close to his heart, and far from his servants. No point in waiting. I have Cuddy's old sketches of the place, and everyone who's going to be asleep inside already is. It's time to begin. It's time to begin. Tästä se alkaa. Alkaa Thief the Dark-projektin ekspertti läpimeno. Ja ekspertin nämä objektiivit ovat, että mennään tonne Lordi Baffordin kartanoon, ja sieltä sitten pitäisi saada toi jalokivivaltikka. Ja 700 kultaa pitää saada siinä samalla sitten. Ja ei saa tappaa ketään, mutta sehän nyt on tietysti sallittua, että tuolla pampulla sitten saa pistää tajuttomaksi. Ja sen jälkeen sitten pitää paeta paikalta. Ei kun menoksi. Ostetaan pari tuota vesinuolta vaikka tosta ihan tuota huvin vuoksi. Pistetään tallentaen ihan tohon noin ja sitten lähdetään seikkailuun. Ensimmäinen objektiivi oli päästä sisälle tonne kartanoon, ja sinne täältä The Cityn kujia myöden löytyy erittäin hieno reitti tuon viemäriverkoston kautta. Jos jotain pitää valittaa tästä Thiefistä, muuten älyttömän timanttinen peli, mutta tämä tikapuita kiipeäminen, tämä mekaniikka, niin se joskus kyllä puraisee persauksiin. Tämä Garrett ei aina ota siitä kiinni, tai sitten vaan en osaa pelata. En kyllä väitä, että olisin mikään aivan mestari tässä pelissä. Aika paljon tätä on silti tullut pelattua. Että katsotaan, että löytyykö Lord Baffordin arvoesineet kaikki ihan ulkomuistista vai jääkö jotakin ottamatta. No niin, ja nyt juutuin näköjään justiinkin noihin tikapuihin, kun pääsin valittamasta.
Niin, ja täällä on sitten vartija lauleskelemassa iloisia juomalauluja. No niin, niin kuin sanoin, niin tää tikapuista pakeneminen on joskus tuota äärimmäisen vaativaa. Eiköhän tuota no, replaytä pystyy ottaa, kun tallennuskin on tässä ihan kentän alkuun. Kyllä lähti hyvin tämä let's play. Kuolemalla lähdettiin. Joo. Tässä on vähän pitää totutella tähän taas tähän gameplayhin. Ei ole hetkeen tullut pelattua. Joo, pitää tällä kertaa varoa tuota noita tikapuita, että pääsee siihen ihan varmasti kiinni. Joo, pahoittelen suuresti. Mielipahaa. Noihin tikapuihin juuttuu joskus, ja sit kun sä hyppäät, niin se tekee tommosen niin kuin taaksepäin loika, ja sitten tipahtaa ton sen siljän tien takaisin alas. Yritetään olla tekemättä samaa virhettä tällä kertaa. Noni, päästiin kunnialla. Tosta ensimmäinen pikpoketti ja ei muuta kuin kaivoo vaan. Täältä kaivosta pääsee tuota kellarikerrokseen tuonne Buffordin kartanoon, koska toi etuovi on vähän liian tiukasti vartioitu meikäläisen mieleen. Ja nyt kun ollaan täällä kerran täällä, toi Garrettkin sanoo, että nyt kun kerran ollaan täällä kartanossa, niin pöllitään sen tota juveli tuota, valtikan lisäksi itsellemme jotain muutakin. Kultaa ja kolikkokasoja ja ties sun mitä. Ja täällä on ensimmäistä kertaa näemme tämmösiä pienen pieniä hämähäkkejä, jotka tuota, saa kyllä tappaa, vaikka toi Mission Descriptioni sanoo, että ei saa tappaa ketään, niin Ei palvelijoita, ei vartijoita, eikä lemmikkejä, mutta tuskinpa toi Buffordi noita hämähäkkejä pitää kuitenkaan pitää lemmikkinään. Ja nyt sitä sitten ollaankin täällä Buffordin kartanossa jo. Yes. Inside last. Täällä on kaksi vartijaa muistaakseni odottamassa. What do you mean? What's wrong with us? Well, we're fine. But I've been thinking we should watch the outsides more. That's stupid. People to worry about there on the inside. No, then you catch them before they get inside, you taffer. Oh. Ei ole mitään järjen jättiläisiä nämä vartijat. Pistetään tuota pamputtaen. Sinne meni toinen, tänne meni toinen ja noin, siinä ensimmäinen uhri. Uhri. Ja tuossa on tommonen lattia, mille ei kannata astua. Siitä kuuluu äärimmäisen kova kalahdus. Flash bomb. Ja nyt yläkerroksiin täältä kellarista. Kiivetään. Ja tosta rahanat mukaan. Ja mitäs täällä olikaan? Täällä taisi olla äänestä päätellen nukkuva palvelija. On kyllä pakko oikeesti kehua älyttömästi tätä Thiefin äänimaailmaa. Tää on niin tunnelmaa herättävä, että ei kyllä voi muuta sanoa. Täällä oli ruokaa tekevä palvelija. Otetaan tosta kultavaasi mukaan ja siirrytään eteenpäin.
Silloin kun ensimmäisiä kertoja pelasi tätä, niin oli koko ajan paskat housuissa. Mistä se varti? Ui! Sieltähän se vartija tulikin. Onneksi on tämmönen pehmeä matto, niin se ei kuule kun tuota hiivitään taakse ja heitetään se tänne varjoihin. Noin, ja täällä taitaa olla täällä aulassa toinenkin vartija. Tallennetaan tähänkin varmuuden vuoksi, että jos tullaan nähdyksi. Toisaalta nähdyksi tuleminen ei ole aivan järjettömän vaarallista, koska sä pystyt piiloutumaan aika nopeasti ja sitten ne vaan pyörii täällä ja... Ai niin, täällä ei ollutkaan mitään. Sitten ne vaan pyörii täällä ja yrittää etsiä sua. Ja sä pystyt pamputtaa ne sittenkin siinäkin vaiheessa, kun ne on jo nähnyt sut. Ja toi vartija pamputetaan ehdottomasti. Tossa alareunassa hubia on tommonen mittari, joka näyttää, että kuinka hyvin sä oot piiloutunut varjoihin. Ja silloin, kun se on täysin musta, niin sua ei näy, vaikka vartija kävelisi ihan vierestä. Ja voit käyttää sitä asiaa hyväksi tässä tuota pelin aikana. Onko tosiaan niin, että täällä ei ollut yhtään kultaa ja kunniaa meille? No, ei ollut. Joo. Mutta täällä sen sijaan taitaa ollakin. Ah, syödään juustot ja leivät välittömästi täältä ennen kuin vartija pääsee paikalle. Täältä löytyy lasi. Ja täällä taisi olla jotain lisää kultaa ja kunniaa. Täälläkin on joku vartija käveleskelemässä varmasti, mutta tota ei näy nyt. Tallentaa sen verran jännittää. Täällä muistaakseni kannatti pistää toi pimeeksi. On innovatiivinen toi vesinuoli tässä pelissä, kun tuota pystyt sammuttaa valoja huoneista, niin sitten noi vartijat ei huomaa sua, ei sitten millään. Niin kuin tuolta kuuluisi askelia. Pistetään toikin sammuksiin, niin ei tarvii jännittää. Aha, sieltä se tulee. Pelottavaa. Peräännytäänpäs hiiren hiljaa. Ei täällä ketään ollut. Että tää on hyvä peli. Tosiaan sitten kun itse pelaatte tätä, kun ja jos kiinnostutte tässä samalla kun katsotte, niin ihmeessä tuota, niin lukekaa kaikki mahdolliset tilikirjat ja muutkin tämmöiset, mitä täältä nyt vaan ikinä löytyy. Ne syventää tätä tuota Thief-kokemusta huomattavasti. Sieltä tulee vartija, jolla taitaa olla itse asiassa avain tuolla vyöllä. Ihmeessä pöllimme sen saman tein, kun se tuosta ohi kävelee. Ai, se menikin vähän liian nopeasti ohi, ei. Me saaneet sitä tällä kertaa. Täällä on pikkusen ehkä liian kovaa ääntä päästävä lattia mieleeni. Joten parasta pysyä tuossa maton päällä. Sieltä tulee seuraava vartija. Tuossa on sopivasti just tommonen pimeä nurkkaus, jossa voidaan kyyristellä, kun se tuolta astelee paikalle. Noise. Seems peaceful enough now. Noin, ja avain plakkariin ensin ja sitten kaveri kantoo ja aikka sinne.
Minnekäs se toinen vartija? Täällä on toinenkin vartija nimittäin. Haluaisin ehkä sen pamputtaa ennen kuin siirryn eteenpäin. Sieltä se tuleekin. Tehdään sille samat, mitä tehtiin tolle edelliselle, niin sitten on vähän turvallisempaa liikkua täällä. On kyllä jäätävän näköisiä nuo ukkelit, jos ei ole mitään modeja ladannut tähän peliin, että ei ole niin yksityiskohtaisia. Joo. Itse asiassa tänne paikkaan tarvitaan toi avain, mikä justiin pöllittiin tuolta vartijan vyöltä, ja nämä pistetään aivan välittömästi sammuksiin, nämä soihdut täältä, kyllä, ja sama juttu tuolta toiselta puolelta, niin tulee huone sopivan pimeäksi, niin voidaan pamputtaa toi kaveri tosta. Kuten näette, ihan tämä lattia on tämmönen, mikä päästää kovaa ääntä, mutta kun sniik... Ui, se näki meidät! Kirottua! Tällaista sattuu aina välillä, mutta juoksee karkuun ja sitten piiloutuu tänne varjoihin, niin... Ui! Niin sitten se ei löydä sua enää. Noin, saat jäädä sinne etiskelemään ihan yksistäsi. Jotkut on niin perfektionisteja, että niitä haittaa, jos yksikään vartija näkee niitä tämän gameplayn aikana. Itse en ole ollut niin kranttu yleensä. Tuli muuten mieleen, että... Tii, sieltä ne tulee! Näin siinä monesti käy, että sitten juoksennellaan pää kolmantena jalkana vartijaa pakoon, jos ei pidä varaansa. Oho! Ymmärsi tulla perästä tuonne. Toivottavasti se ei seuraa tänne alas meitsiä, nimittäin tämä on semmoinen aarre, mikä monesti unohtuu ottaa tästä Lord Buffordin manorista. Se on täällä niin kuin vähän kulman takana. Kuljetaan tämmöistä well-lit area ja sitten otetaan täältä tuolta rahanat, noin. Ja pistetään tuohon yksi tallennus, kun niin voi olla, että se vartija nyt kuitenkin lähti seuraamaan meitä tänne, niin katsotaan, että miten selvitään nyt sitten, että ei mene henki. Tässä on sopiva varjopaikka, niin voidaan pistää se tajuttomaksi, jos se tulee vastaan. Näy. Ehkä se luovutti. Toivotaan ainakin näin. Meillä tuolkaan. Jes. Uusi tallennus tuohon. Ja nykkösen heti havahtui meitsin olemassaolo. On se niin väärin. No enkä tuu. Avataan toi valmiiksi. Sitten mennään tänne. Ovi kiinni perässä. Tuolta rihkamaa. Tulee vai menee vartija? Menee vartija.
annetaan sen mennä sinne ja mennään me sitten tänne sen sijaan. Kultainen kupletti siitä. Minnekäs toi? Toi ei taida viedä mihinkään tärkeään paikkaan. Ai se tulee takaisin. Onneksi tässä on sopiva varjopaikka. Hehehe. Onko se täällä mitään? Ei niin mitään. Mutta näissä huoneissa sitten sen sijaan on. Täällä on aarteita ja myös tuota patrolloiva vartija. Trollaava vartija. Pitää varansa. Ensimmäinen huone meni hyvin. Katsotaan, miten menee toinen huone. Täällä on vartija. Hey, siellä! Did you see someone over there? Ei täällä ollut ketään. Nothing now. Nothing now. Noin, selkä kääntyi. Mennään tänne. Tää taitaa olla toi palvelijoiden tai vartijoiden tämmönen oma place, ja sieltä saatiin just varmaan joku 5 kultaa, mutta kun se sellainen täällä kerran on, niin kyllä vieläkin tuntuu, että välillä on niinku henki kurkussa siinä vaiheessa, kun pelaat tätä peliä ja pidätät hengitystä, että nykkösen vartija huomasi ja niin edespäin. Mutta, paljon meillä nyt on tuota kultaa ja kunniaa kerättynä. En kyllä muista nyt, että mistään tuota saisi kerättyä lisää, niin eiköhän häivytä täältä ja mennä tää ensimmäinen missioni tämän myötä ihan kokonansa läpi. Kyllä, ensimmäinen mission complete ja statsit täältä. Joo, kyllä, kaikki luutti löytyi. No, itse en ollut koskaan niin täysin tarkka siitä, että kaikki noi taskut saadaan taskut pöllittyä, mutta se oli siinä ja olin ajatellut, että tämä Thief the Dark Project niin ansaitsee kyllä joka ikiselle tehtävälle ihan oman videonsa, niin lopetetaan tällä kertaa tähän ja niin itse asiassa voitaisiin katsoa tämän seuraavan tehtävän toi välinäytös nyt ja tallennetaan sinne tehtävän alkuun. Tää onkin sitten jo heti astetta tiukempi tämä seuraava. Seuraava nimittäin pääsemme tutustumaan tuohon hammerittikulttiin hieman lähemmin. Heillä on tommonen vankileiri. Miten se lausutaan? Joka tapauksessa niin tää Cuddy, joka Garrettille tämän ensimmäisen tehtävän antoi, niin on valitettavasti joutunut hammeriittien vangitsemaksi. Ja nyt Garrett sitten lähtee tunkeutumaan tuonne vankilaan pelastaakseen vanhan kamunsa. I went to Cuddy's place to deliver the scepter, but Cuddy wasn't there. He'd been arrested by the Hammerites. Apparently they didn't approve of his occupation, and I doubt they approve of mine. So hopefully they'll never catch sight of me when I break him out of their prison. Which is what I'm going to do. They're holding Cuddy in a mining complex carved out of a quarry. The quarry's flooded, but the hammers still work the top-level mines and have converted part of the complex into a penitentiary for those who violate their tenets. An associate of mine was confined there and has provided me with a map. It would be difficult to get in by way of the main gate, but there is another option. The mines break the surface of a hill south of the quarry. I'll drop into the mines and head for the prison, which will be found somewhere uphill and to the north.
The hammers don't venture into these lower mine levels because they're reputed to be haunted. I'd rather not have to do this job, but Cuddy's a reliable fence, and I don't appreciate the hammerites abducting him. And he owes me money for the Baffert job. Elikäs tosissaan sinne vankilaan pitää nyt mennä, ja aivan järjettömästi on näitä objektiiveja tähän. Eli ensin pitää löytää sinne vankilaan, ja tuota niin, sen jälkeen pelastaa Cuddy, Basso the Boxman, ja sitten tuota niin, löytää tämmönen Lucky Hand of Glory, issyt The Beggarilta, ja tuota niin, niin tonni luuttia pitää löytää, ja sitten sen jälkeen paeta Cuddyn ja Basson kanssa. Eikä sitten tapetakaan ketään, että on kyllä melkoiset objektiivit, mutta eiköhän niiden kanssa pärjätä. Toki vasta seuraavalla kerralla sitten. Ostetaanpas. Moss Arrowit on aina hyviä tuota, ja miksei nyt saman tien kaikki noi Water Arrowitkin voi ostaa. Ja Healing Potionia, se on vähän see or so, mutta tuota, ehkä pärjäämme ilman sitä. Ja ei muuta kuin go. Siihen tallennetaan Grugscleft Prison Save. Kiitos paljon kaikille seuraamisesta. Minä olen Fluojian ja olen äärimmäisen onnellinen, että pääsin pelaamaan jälleen kerran Thief the Dark-projektia. Ja tuota niin, niin odotan innolla myös seuraavan videon kuvaamista. Toivottavasti viihdyitte. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi!